Ranskalainen punnerusmaaten on varmasti yksi tunnetuimpia ja parhaita käden ojentaliasliikkeitä. Ojentalias supistuakseen vaatii kyynärrivelen täyden ojentumisen, eli 20 viimeistä astetta kyynärrivelen ojentuksesta tekee sen työn varsinaisen supistuksen. Mä näytän tässä tämän liikkeen oikein suoritustavan. Selin makuulle. Ja kaikkein paras on ottaa, kun laitetaan kyynärrivel suoraksi, työntää taaksepäin tankoon ja ottakaa katosta mitta, suunnilleen missä kohtaa se on. Kun lähdetään laskemaan tankoa alaspäin, se tulee tohon ja palautetaan se takaisin sinne katosta otettuun mittaan samaan kohtaan, noin. Ja silloin se aina tulee prikulleen samanlainen liike jokaisella toistolla, noin. Ja aina kyynärrivel lukkoon asti, ihan lukkoon, että ojentajat supistuu. Ja noin. Noin. Ja kun kohdataan tanko ylöspäin, puhalletaan keuhkoista ilma pois. Eli uloshengitys, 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 uloshengitys. Okei.